Peace. Oikein 5.50. Nypyltä vasen 4.60. Hämä oikein 10. Loiva alku. 30. Lyhyt vasen 220. Vasen 3. Lopussa yli. 40. Oikein 3. 40. Lyhyt oikein 2. 50. Nyppy 50. Nyppy 30. Vasen 3. Ylös. 100. Lyhyt oikee 2 jatkaa, pitkä nyppy 30, puolimitkä vasen 5. 20. Oikee 5 yli ja vasen 4. Ja nyppy oikee 5. 30. Vasen 3 yli, 20. Lyhyt oikee 3 yli, keventää 40. Nypyltä lyhyt vasen 2, 120. Lyhyt oikee 4, 50 oikee 7. Vasen 3, alussa yli, 30, oikein 4, 40, vasen 3 ja puoli pitkä, oikein 5, pidä, 20, vasen 7, alussa yli. Jatkaa vasen 4, alussa yli ja lyhyt oikein 4, 40, pikkunyppy ja oikein 7, pidä, 30, varo, vasen 6, 20, oikein 10, 50. Nyppy 40, pitkä vasen 6, keskellä yli. Jatkaa. Nyppy 40, lyhyt oikee 5, 15, pimennöstä ristes vasen 12. 80 yli, vasen 5 ja oikee 7, pidä. 20, vasen 7 miinus. 80, oikee 4. 80, lyhyt oikee 2 yli 15, ristes vasen 11. 15 välimatka. 80, lyhyt vasen 2, älä, ja oikee 3. Ja lyhyt vasen 3, 20, puoli pitkä oikee 5. Ja vasen 6, miinus. Heti nypyltä lyhyt oikee 7, älä, ja vasen 7. Nypyltä lyhyt oikee 4, 30, puoli pitkä vasen 5. Ja oikee 6. Ja lyhyt vasen 2, 30, hämää, puoli pitkä oikee 9. 40 vasen 10. Vasen 10. 20. Oikee 4 ja nyppy vasen laita 40, pitkä vasen 8. Hirraa. 15. Oikee 10. Oikee 10. 200. Lyhyt oikee 4 ja lyhyt vasen 4. 150. Oikee 11 ja vasen 11. 200. Lyhyt oikee 5, 40, hämää. Vasen 9 miinus. Vasen 9 miinus. Ja oikee 9, älä. 20. Nyppy 60. Nyppy 100. Lyhyt oikee 4 yli. Ja vasen 3. 40. Nyppy 60, oikee 4, pidä. Ja vasen 5, jää 30. Vasen 6. 40. Pitkä nyppy 20. Puoli pitkä oikee 7. Alussa älä. 150. Risteys oikee 10. Risteys oikee 10. Ja pitkä vasen 4 ja oikee 6, pidä. Ja pitkä vasen 7, loiva alku, aukee. 50. Puoli pitkä vasen 3, 100. Puoli pitkä oikee 7. 80. Pikkunypyltä vasen 6, 120. Nypyltä lyhyt vasen 8 leveelle. Ja lyhyt oikee 3, 120. Puoli pitkä oikee 4, 30.
Pitkä vasen 4. Pidä 30. Oikee 6. Aukee 80. Oikee 3 ja puoli pitkä vasen 3. 120. Pikku nyppy oikee 3 ylös, jatkaa. Nyppy oikealla 20 aukolta. Pitkä vasen 6, kamper. Ja oikee 4. 40. Oikee 4, 40 oikee 6. 20 vasen 5. Ja oikee 3 ja vasen 2. Ja nyppy oikee 3 ja vasen 2 yli 80. Lyhyt vasen 3 ja puoli pitkä oikee 2, pidä. Ja puoli pitkä vasen 4, kamper. Ja puoli pitkä oikee 6, kamper aukee. 50. Puoli pitkä vasen 6. 30. Lyhyt oikee 4. 40. Nyppy 150. Puoli pitkä oikee 6. 20. Vasen 5 yli, kamper. 150. Lyhyt oikee 4 yli, 40. Lyhyt vasen 4 ylös ja lyhyt oikee 3. 40 oikee 3 yli, 200. Nyppy ja oikee 4, korjan lyhyt oikee 4 yli, 80. Pikku nyppy 20 oikee 3 ja vasen 5 alas. 30 oikee 4. Ja lyhyt vasen 4. Ja malta puoli pitkä oikee 3, kirraa pidä. 15 vasen 4. Leveä. Jatkaa, nyppy vasen laita, 120, lyhyt vasen 3 yli, 20, nyppy ja oikee 4, ja vasen 6, 120, vasen 4, ja oikee 3, 30, nyppy 80, pitkä oikee 6, 40, vasen 5, 80. Oikee 4. Maaliin. Brum brum.